Nyt olisiko täällä semmoista rohkeeta 3-7-vuotiaista pikkutyttöä, joka tulisi minun kanssa tänne lavalle? No sieltäpä tulloo heti. Mikä sinun nimi on? Nicole. Nyt minä laulan sulle Nicole semmosen laulun kuin Suojelusenkeli. Mikä mies? Aa. Minä olen tuon Timpan kanssa tehnyt tämmöisiä laulutöitä tässä pitkin talvea, pitkin viime syksyä. Ja syksyllä mietin monta kertaa, että voi miksi minä olen 37 vuotta liian vanha. Sitten täytyykin ruveta katselemaan vähän omaa ikäluokkaa.